No morjesta. Onko nyt vittu 16. päivä toukokuuta 2015. Tulee muuten hieno autokohta. Pitäis tulla. Perkele. Mennään venaamaan. Vittu. On muuten perkeleenmoinen krapulas. Saatana. Tähän tää nyt vittu sanoo. Kuvaus päällä. Joo. Kyllä, kyllä. Lauantai, saatana. Lauantai. Joo. Kyllä, kyllä. Mä oon tämmöstä, tää krapula oikeesti, vittu kun jos on pari päivää niin selvin päin, niin sitten alkaa tää putki tossa, että sitten se on rinnuttaa. Helvetti. Toisissa on, yks kaveri pitäis tuosta kohta tulla. Tästä akku kohta loppuu saatana. Perkeles. Joo. Kohta pitäis tuossa todellakin tulla, niin kohta pitäis tulla. Kaveri. Joo, siellähän se tuleekin perkeleksi. Näin. No niin. Morjesta! Kauppakassivideo, ei oo. Ei oo mitenkään tää menikään, kun sulla on koffipölkki kärsit, eikö tää mennyt tällä näin? Morjesta! Joo. Hei! Ei kun niin, ei mitään. No. Kiitos. No niin, moi. No mitäs Jesse perkele. Sinne se meni. Sinne se meni perkele. Koiran luut näkyy siinä. Ei. Mitäs Tomppa muu? Ei mitään. Perkele. Ouhe krapula. Miksi sä maksat? 4 pakista ja 3. Miksi sä kuulit ja puhut tonne? Miksi sä teet muuta videot tonne YouTubeen? En mä jaksa tässä. Ei, niin joo. Selvittepä noin 3 viikkoa salilla käynyt. Joo. Tää oli vaan tämmönen, että vittu nyt on pakko ottaa sieltä. Niin no. Silloin otetaan. Niin. Kyllä. Aivan. Onko sä hulliksella käynyt? En oo, vittu en oo. Voitais käydä tänään jo. Vittu. Vähän limineettiä, hiivastakin liimassa. En tiedä perkele. Ei oo kerennyt. Matti meikäläinen. Joo. Mitä? Se on muuten nää nykypäivän nää kamerat perkele, kun neitä ei saa sillä pauselle saatana. Hei jumala. Tää on tämmöstä niinku morjesta. Tämmöstä näin. Näitä ei pauselle saa näitä kamerajutskia. Niitä vittu. Täh? Lähteekö se alusta taas sitten kuvaan? Joo, kyllä.
mäkäräinen saata. Oho. Se on Markusmäen päivä. Ei asu. Vittu. Mulla ei enää kaksi viikkoa mä asun tässä enää. Sä jaksat muutella sitten. Jaksan mä en muutella. Siinä on mäkäräinen pärki. Suomen pärikin meni ihan hienosti. Täh? Suomen pärin meni ihan hienosti. Niin meni joo. Loti. Sori. Loti. Tuttakas. Loti. Niin meni ihan vitusti ja vitun ryssä noi. Mikä toi? Toi. Ryssä. Ryssä, mikä vitun tuomarit perkele, kun se jäähy ja sitten toi vittu toi. Sä huusit tälle tumputit käteen sitten, jes. Ai en mä saatana tumputtanut käteen vittu, en mä nyt selvinpäin saatana. Mä oon kaksi puhelinta, mitä mä paskelen. Okei. Niin sä tarvit sitä laturia. Tossa on muuta. No tossa. Äiti löysi tän Sastamalasta. Joo. Tää on ihan paska, joku juopu vanha puhelin on. Sulla on uusi flanellipaita. Ei oo painas. Tää on niinku fiilis. Merkki. Noin tommosia, niitä muuten kannattaa sitten niin tota kannattaa ostaa se ylikoko perkeä, kun noin vittu kerran pesee, niin vittu ne on. No, on, on. Tässä on Jepo Kutonen perkeä. Jepo Kutonen käymässä, että. Saa vähän. No, joo, vähän on siinä töhpärää. Niin, no, perkele, tässä on Jepo Kutonen perkele pitkästä aikaa. Kavereiden kesken. Jumalauta. Oho, mulla meni tämän verran, mä en jaksa näitä lukea, saatana. Mulla ei mennyt eilen kuin me joudutaan jossain vaiheessa hakemaan kaljaa lisää. Onko sä nälkä? Ei mulla. Niin. Muutama kun siellä meni, kun mä niin. Jammasin kaksi kaljaa Katjalta, ettei se juo koko päivä. Joo. Kato varautuu. Niin. Juopot on teet, että on pakko saada. Niin, niin. Onko sulla millainen varasto tuolla? Ei mulla kaksi tuolla. Joo. No, otetaan sitten jossain vaiheessa. Pitää käydä muuten kaupassakin. Pitää käydä kaupassakin jossain vaiheessa, saatana oikeesti. Joo, huilataan vähän näin. Niin, niin. Ei oo nyt grillitassuja tarjolla. Oho. Hienoa. Jepo Kutonen perkele. Mekin ostettiin, tai mä ostin meille taulukeen, jos 40. Monitummasen. 40. Joo. Mikä? Samsung, LG, Philips, JVC, Sony. Joku Procasteri, joku semmoinen. Joo. Verkkokaupasta oli 300 ja tahalapoja, kun ei näin. Ei joka. Mikä helvetissä? Niin. Syövän. Perkelees. Vittu, toi muuten toi, vittu toi, saatana toi. Mä kävin yhden ihmisen kanssa kävin. Yhden ihmisen kanssa kävin tuossa S-marketissa. Niin tota, vittu, toi on vähän tommonen. Niin helvetti, vittu. Ei saa kuvata, että laita kamera pois. Joo. Mitä? Tuo, mitä vittu? Mitäs muuta se hulliksen niin sukunimi, mä muistin. Koski, eikö se ole Koski? Joo. Löytyykö se muuten Facebookista? En mä kokeillut. Nyt sijahti taas, saatana, vittu. Tää pari kertaa, se on silloin se valkoinen karina, missä on musta. Joo, ei kato, kun tää menee kato niin. YouTubeen, niin ei tässä nyt silloin niin mitään. Sekin olisi mukava joskus käydä katsomaan. Niin. Ja tossa on sitten, onhan tuossa toi grillikatos, saakeli, että. Siinä. En muista. Mä oon vähän plussasta. Mulla oli eilen, saata. Mä vedin Ataraxia, saata. Mä otin Ataraxia. 3 päivää särkenyt päätä siis. Ihan vitusti. Mä en oo ammattina sen kuussa tässä, mutta tää päänsärky johtuu varmaan ihan tosta eilisestä. Joo. Salilla on mun ihan salikortin homma, nyt pitäis saada Powerchiin. Joo. Voiko tän? Voiko tän YouTubeen julkaista? No ei. Tässä on semmonen ihminen, joka ei pelkää omaa niinku kasvojansa niinku näyttää julkisuudessa. Ei pelkää. Tämä ei pelkää näyttää
yhtään mitään. Tämä on Jesse Jepu 6. Jepu 6, Tiger Woods. Tiger Woods, perkele, pitkästä aikaa vittu. Morjestaa. Tämä jätkä ei pelkää yhtään mitään julkisuutta, ei. En valitettavasti. Niitä on ihmeellisiä ihmisiä, että vittuulee, että mitä toi tommosta tekee ja semmoista satan kuvaa ja tommosta saatana, mitä helvettiä. Ajan kuluu. Niin, mutta vittu tulisi itse saatana tänne kameran alle saatana, voi mitä. Tuo vähän Ville päällä perkele. Mutta tämä on muuten varmaan jo kohta 11 minuutin video, että pätkästäänkö tähän tää pakko. Joo, se on hieno häntä tuksu. Joo, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.